Morjesta vaan teillekin. Mitäs te siinä oikein teette? Katsotaan, kun meikäinen vaan nukkuu. No ei vaniskaan. Tää on nyt, mä ajattelin, mä teen tämmösen selvitysvideon näistä mun kuukautta myöhemmin tulevista videoista, eli näistä, miten vaan nykyään lapsista. Ne oli siis aika hyviä sinänsä. Mä tykkäsin, loistavaa, ootte antanut palautetta. Tai te ootte ollut mukana niinku siinä tekemästä. Että te ootte saanut omia mielipiteitä ja tämmöistä muut vastaan. Mä rakastan sitä. Mä tykkään siitä. Siis se on tosi hyvä silloin, kun ihmiset tulee mukaan juttuja. Niinku näyttää, että okei, no tää ei ehkä ole niinku se paras tapa, mutta sitä voisi niinku muokata. Tai että okei, no ite mä tekisin tälleen. Esimerkiksi. Niin se on todella loistavaa. Mä tykkäsin tosi paljon lukea niitä. Keskustelua oli parin kanssa, se oli oikein hyvä juttu, niin mä teen tän once and for all. Ja selvitän tän jutun nyt tässä. Siinä ei mun puolesta tarvitse enää koskea. Elikkä ihan aluksi mä ajattelin sanoa sen, että miten niinku se mun ideaali juttu siinä oli niinku pohjalla, että mä kerron sen, että miten mä kasvattaisin lapsia. Mä kasvattaisin mun lapset nöyriksi. Ja siinä mitä mä sanoin siinä aikaisemmassa videossa, että ei niinku olisi pelikonsoleita ollenkaan, tai mä annan sellaisen kuvan, sävyn, että pelikonsoleita tai puhelimia tai pelikonsoleita ei tulisi ollenkaan, tai ne tulisi paljon myöhemmin. Mutta se mitä mä ajoin takaa on se, että mä kasvaisin nöyräksi, että ne ymmärtäisi sen rahan arvon, sen puhelimen, konsolin arvon, mikä siinä on. Että vaikka ne annettais niille, niin ne ei pysy pelkästään pelaamassa, vaan ne on myös ulos. Plus sitten älypuhelimissa varsinkin se, että ne ei koko ajan räpeltäisi niitä, vaan ne niinku puhuis tälleen. Näin, niinku käyttäis suutaan tälleen näin. niin se on niinku se yksi juttu siinä, minkä takia mä en saman tien ainakaan haluais hankkia pelikonsolia tai älypuhelinta. Et vaikka esimerkiksi lähtee niinku tämmöistä meikäläisen puhelimista liikkeelle, tää on perus Simpak-puhelin. Vuodelta, tää nyt on about 5 vuotta vanha puhelin, toimii edelleen kuin mun Charmi. Niin, se on erittäin loistavaa materiaalia. Tää on materiaalia kuin siis, no materiaalia sitä koska se kestää. Tää on pudonnut ties kuinka monta ziljoonaa kertaa lattialle ja vieläkin toimii. Älypuhelin kun, oho, nyt se meni rikki, hupsis. Niin, ja koska lapset yleensä ne vähän tuppaa temmeltämään pitkin poikin pitäjä, niin ne saattaa vahingossa heittää sennekin, ja sit se on, en tiedä. Mutta, joo, se oli se mun pointti siinä jutussa, että että oppii ymmärtämään, kasvattaa nöyräksi, että vaikka ei saa ihan heti kaikkea mitä halutaan uusinta, niin kyllä ne sieltä loppujen lopuksi tulee. Että sanotaan, että mikä on syvä esimerkki. No vaikka tää mun Pleikkari 3. Sen tuli silloin joskus, se on tosi vanha konsoli, niin mä sain vissiin kuin vasta toissa vuonna sen, mutta sen mä kyllä ostin itse, mutta anyways, niin että hyvää kannattaa odottaa. Ja jos ei itse tai jos ei niin vanhemmat hanki, niin silloin kannattaa säästää. Silloin kannattaa opettaa rahan arvo. Silloin kannattaa opettaa, että kaikki ei tule saman tien, tai edes silloin kun olisi vaikka joulu tai synttärit, vaan säästämään rahaa pystyy hankkimaan sitä mitä haluaa. Se on se mitä mä ajan takaa. Siis se, että kasvaa nöyräksi. Mutta no se tietysti ei mene kaikki sen alle, että joo, nöyräksesti on kaikki ne alla. Mutta ne tukee toisiaan aika hyvin. Ja se, että ei ole puhelimen ääressä koko aikaa, niinku tälleen, että no siis, ja tänään mä kävin tuolla katsomassa noita kenkiä, voi siis, oh my god, vaan se, että niinku puhuu kasvotusten. No tää nyt ei oo ihan kasvotusten puhumista, koska mä puhun kameralle ja kamera viestää sulle sitä YouTubesta videoa ja sä katsot YouTubesta sen, tai puhelimessa missä sen katsotkaa. Niin se ei teoriassa ole, mutta on sekin mun mielestä lähempänä kuin se puhuu puhelimessa koko ajan. Tai on Facebookissa puhelimen kautta. Niin se, että alussa on sosiaalinen, se auttaa sitä eteenpäin, että sä oot myöskin myöhemmin elämässä sosiaalinen, koska elämässä tulee semmosia vaiheita, että sun pitää esittäytyä, sun pitää näyttää minkälainen sinä olet. Eikä se vaan, moi mä oon Matti. Niin silloin jos sä oot sosiaalisesti myös sisäänpäin suuntautunut, jos sä oot sosiaalisesti semmonen ei niin hyvä tyyppi, tai et ole hyvä puhumaan,
niin se, että jos oot lapsena niin et puhu paljon, sä oot tosi niin semmoinen ujo, niin se ei ainakaan auta yhtään aikuisena. Mutta jos sä sua kannustetaan, pyritään saamaan semmoisesta uskaltaa puhumaan, se helpottaa taas myöhemmin elämässä. Koska esimerkiksi koulussa pitää tehdä esitelmiä, näytelmiä ehkäpä jopa, niin silloin, jos sä jaksat vaan olla semmoinen, jaa moi, miten menee, niin se auttaa eteenpäin tosi paljon. Työelämässäkin. Silloin työhaastattelut menee paljon paremmin. Sä oot silleen, että no terve, tässä on kuule meikäläinen, että mä haluaisin ottaa teihin töihin. Anteeksi. Niin, joo. Tämmönen on se mun ajatus siinäkin asiassa. Vaikka ei saa kaikkea noita, niin niitä voi saada silleen, kun ymmärtää. Sä otat vaikka, että otan nyt vaikka meikäläisen ikämessiin, niin tai mun tää ikäluokka. Niin Pleikkari 1. Mä sain sen kun mä olin mitä mä olin 8. Mä ymmärsin mitä siinä tapahtui. Mä ymmärsin sen jutun siinä. En mä ollut silti päiväpitkät pelaamassa sitä, vaan mä olin myös ulkona. Se oli semmoinen, että jos on vaikka sadessa päivä, niin voi mennä pelaamaan sisälle. Tai oli kaikki muut oli jossain, no siinä vaiheessa okei, no jos ei mitään muuta, niin siellä voi pelata. Tai jos on koitiläksyt tehty, niin sen jälkeen voi vähän aikaa pelata, ja mennä katsoa mitä muut tekee. Mutta ei se ollut semmoinen pääaihe. Ja sitten mitä enemmän kun ymmärtää ja oppii niiden arvojen päälle, niin tulee taas lisää konsoleita. Tai mitä nyt ikinä haluaakaan. Tai säästämällä. Se on toinen tapa. Mikä on myös erittäin hyvä tapa. Koska se opettaa myös siinä vaiheessa, ei kaikki tule lautasella naps, vaan pitää hyvä kannattaa odottaa ja säästämällä. Se on se itsekuri. Itsekuri on kaiken A ja O. Mutta sekin saadaan siis sitä kautta, että opetaan odottamaan. Näin. Katso mun lunttilappu, mikä on tässä näin. No, sitten itse lapsista. Kyllä mun mielestä lapset on ihan hauskoja. Mä sanoin tuossa aikaisemmin, tai mukavia, että ei mun niitä mitään vastaa ole. Jos ne on kasvattu kunnolla ja oikein. Jos on sellaisia rääkyviä ja ei tottele mitenkään ja tälleen, niin siinä vaiheessa on vähän jospa ei kuitenkaan. Mutta siis kyllä mä yksi päivä kun mä kävin kaupassa, niin kun oli lunta vielä. Niin mä katselin, kun äiti piti lapsesta kiinni ja lapsi hyppeli vaan lumen silloin. On se mun mielestä ihan mukava näkyy. Siis saa mun hymyn huille. Niin se on just semmoinen. Että ei mua lapset ei oo mun semmonen polttakaa kaikki lapset. Vaan se on semmonen, että se on taitolaji. Taitolaji. Ei se ole mikään ylipääslaji, että joo, lasten kasvatus 2-30 metriä. Vaan se on semmonen, että no, sitä oppii kun tekee. Mutta myös muiden kuunteleminen on tärkeää. Voidaan ottaa esimerkiksi, voi kysyä vaikka muilta, että okei, no mä kasvatin sen tälleen ja tälleen. Ja okei, ja mun äiti kasvatti mut jotenkin tälleen ja tälleen. Ja siinäkin voi saada paljon hyviä vinkkejä, miten voi kasvattaa lapsen myös tekemään näitä, mitä mä oon laittanut aikaisemmin. Mun mielestä lapset on ihan mukavia, kun ne on oikein kasvatettu. Siis silleen, että ne ei huuda tai potki tai keskeytä ihmisiä. Mä tunsin yhden kaverin lapsen, millä oli tosi paha tapa. Se vaan puhuu, vaikka näki, että kaksi ihmistä keskustelee toisinaan. Ei se ollut vaikka silleen, esimerkiksi meidät kasvattiin silleen, että jos toiset puhuu, niin voit sanoa silleen, että hei äiti. Sitten on silleen, joo kohta. Niin sitten odottaa sen aikaa, että ne on keskustellut loppuun, sen jälkeen voi puhua. Eikä vaan silleen, että äiti, mulla on asia. Äiti, kuulet sä mua? Näin. Siis kyllä kasvatus ja tämmönen niin, sit kun ne on oikein, niin kyllä mä lapset on ihan mukavia. Ja sen takia mä haluan itse kasvattaa niin silleen, että ne kans oppii kasvautumaan. Ne oppii tekemään nämä asiat. Sen takia kuulostaa ehkä vähän tyrannilta. Mutta mä vaan haluan, että niistä tulee kunnon kansalaisia, kunnon veronmaksajia. Sitten tulee tähän alppilejuttuun, että media antaa yleensä tosi huonon kuvan lapsista. Esimerkiksi mietitään vaikka mopoautojuttua. Sieltä se nyt kaikki tietää. 8 tyyppiä mopoautoja, siellä mitään helkkari. Miten on sinne mahtunut? Siellä oikeesti 8 tyyppiä mopoautossa. Siis, what? En mä vieläkään ymmärrä. Mut pointti oli se, että media antaa aina huonon kuvan, koska hyvä uutinen ei myy, vaan huonot uutiset myy. Se on todella ironista ja tyhmää, mutta
maailma on outo paikka muutenkin mun mielestä. Mutta se juttu oli siinä, että medialta on huono kuva, mikä saattaa aiheuttaa, no luultavasti aiheuttaakin täällä mun meikäisen aikaolossa, piip, että viho on lopsia. Ei, se vaan tekee sen, että mä en tykkää niistä niin paljon, mutta mä silti nyt kun mä oon alkanut tiedostamaan sitä, mä oon sieltä, että no hetkonen, eihän se asia nyt näin ole. Vaan mä oon alkanut silleen, että no okei, kyllä mä tykkään niistä edelleen, mutta media on vaan tehnyt sit, no tavallaan aivopessy, että ne on niinku, viho vaan. Ainakin meikäläisen, mä en tiedä teistä. Mutta että meikäläisen kohdalla tämmönen juttu on. Ja sit yleensä aina ne ongelmatapaukset. Jos esimerkiksi kalapuikkotapauksessa, siinäkin oli se ainoa ongelmalapsi. Tai se oli siis erityisluokalla. Niin sen takia se otettiin esille. Pum! Ja se oli siinä. Hyvä artikkeli. 5/5. Sitten tulee rahaa taas Ilta-lehdet tai Ilta-Sanomalta, mikä ne on. Niin ja... Niin, ongelmatapaukset ja yleensä tämmöset, niin ne kasvattaa myyntiä, ne halutaan tuoda esille. Niin silloin myös media antaa semmoisen kuvan, että lapsia ei ole välttämättä kasvattu oikein. Totta, se on kyllä ihan nykypäivänä ihan niin kuin mun mielestä oikein juttukin, koska nykypäivänä laki kieltää aika monta asiaa, mitä ennen vanhaa pystyi tekemään ilman tuli mitään seuraamuksia. Mutta se on taas semmoinen tehokeino. Niin kuin me keskusteltiin siellä mun hyvän ystäväni kanssa aika pitkäänkin, jos tulitte keskustelujutun, niin siinä puhuttiin aika paljon sitä, että kuinka väkivalta ei ratkaise, mutta se on hyvä tehokeino. Kurin palautus. Tiedätkö mitä kurin palautus meinaa? No, meinaa sitä, että kuri palautuu sille, joka pitää sitä. Niin siellä puhuttiin sitä, että siis se on tehokeino lähinnä. Ei hyvä, mutta mä sanoisin, että se on niinku suotava, jos pitää saada niinku tottelemaan. Miettikää nyt vaikka, että jos joku lapsi on niin, no, tai vaikka aggressiivinen. No tää nyt on äärimmäinen tapaus, mutta aggressiivinen lapsi. Millään saat sen pysymään paikoillaan, jos se vaan yrittää potkia ja hakata sua? No pitämällä kiinni tietysti. Jos se yrittää rimmoilla pitää vähän kovemmin kiinni. Saattaa sattua, joo, mutta silloin se ymmärtää, että ei kannata panna vastaan, koska silloin on isompi voima vastassa. Sen takia myös ennen vanhaa, kun jos tehtiin jotain pahaa, niin saattoi Koivuniemen herra tulla käymään. Eli otettiin koivustamainen oksa ja sillä vihdattiin pyllylle puff. Jos teki jotain pahaa, silloin ymmärrettiin, että se on väärin, sitä ei pidä tehdä. Se on kurinpalautus. Mutta mielipiteet on sallittua, tämä on vapaa maa, niin kuin näette. En tiedä. Ja tää on vaan mun ajatus tai näkemys asiasta, mutta ottakaa ihmeessä lisää juttua, mä luen niitä kaikki kyllä, että älkää huoliko. Ja me näemme taas seuraavan videon parissa. Ja se tulee kyllä ehkä mielenkiintoisempi. Nähdään silloin taas. Morjens!